Joo, eli seuraava homma mitä mä teen niin tälle soittimelle niin on se, että mä nyt sitten vähän lasken kieliä täältä tallan päästä. Kielet on mun makuuni. Ja huomaat, että mun makuuni ne on vähän ehkä liian korkealla. Mikä tästä nyt hommasta tekee sitten vähän erikoisen on tää tallaluu, mikä Ibanezilla on. Tää on tää mitään luuta, tää on tuskia tai sitten ihan muovia, mutta mä en tiedä näkyykö se siinä, mutta siinä on tommonen pieni tavallaan levennys tossa tallassa, eli tallaluussa, eli mä en silloin pysty sitä ottaa tältä puolta pois. Silloinhan on helppo niin kun lähteä kieli kerrallaan laskea ja hakemaan sitä oikeata korkeutta. Mun täytyy ottaa se nyt täältä tallaluun alta. Mä oon tohon nyt merkannut noin suurin piirtein sen mitä mä haluan siitä pois. Ja se nyt sitten vaan tältä puolta hiotaan matalammaksi. Ja tässä on hirveän tärkeetä tämä piezo-mikki ja meidän pitää nyt pystyä se hiomaan niin, että tää pohja pysyy 100% suorana. Jos sinne tulee nyt sillä, että sinne tulee monttua tai pappia johonkin, niin silloin se ei anna sitä kontaktia tuohon mikille niin kuin silleen tasaisesti. Ja se mitä mä sen teen, niin mulla on santapaperi tossa ja mulla on kova alusta toi Vanessahan työpöytä, niin sitä vasten mä hion tätä nyt hivenen matalammaksi. Nyt ei puhuta se mitä mä haluan kieliä tuolta 12 nauhalta alemmas, niin on varmastikin puoli milliä, jos sitäkään. Niin silloin tallan päästä siitä luusta ei todellakaan ottaa sitä puolta milliä pois, vaan se on aika paljon vähempi. Eli nyt puhutaan aivan pienestä hienosäädöstä. Yksi mikä on hirveän tärkeä on se, että me saadaan tää tallaluun pohja 90 asteen kulmaan nähden tallaluun sivua. Painaa tasaisesti piezo-mikkiä tuolla pohjalle. Siinä saattaa tulla ongelmia, jos tää pohja ei ole niin kuin tässä suunnassa suora. Ja se, mistä sen sitten huomaa, niin on siinä vaiheessa, kun soitin on kiinni ja kytketty vahvistimeen, niin joku kieli saattaa soida lujempaa kuin toinen, tai yksi on aivan mykkä tai pelkästään yksi kieli soi. Se tahtoo sanoa silloin, että jos kieli ei soi, niin tää tallaluu ei paina tätä piezo-mikkiä. Ja jos joku kieli soi lujempaa, niin silloin siinä on yleensä tallaluussa on pieni patti siinä kohtaa. Eli se painaa silloin lujempaa sitä yhtä kieltä kuin niitä muita kieliä. Tää on silleen aika tärkeä homma. Mä en siitä nyt paljon ottanut, mä otin sen 1/4 milliä ehkä pois. Se ei ollut, paljosta se ei ollut kiinnikään toi säätö, että katsotaan mikä siitä nyt tulee sitten. Tää on vähän hankala aina hakea tää oikea korkeus. Tää tallaluu pitää tippua tänne kanssa tälleen hyvin ja siinä pitää olla vähän väliä, että se pääsee täällä elämään ja painamaan sitten hommaa kasaan.